That's it. It's a... Hey! Silleen, että 2:45 we'll go this evening. Taas samasta kohtaa. Yeah, the light, the silence.
glass! I need a little bear. Mikä vittu tuo oli? Vedään sisälle. Rock sound. Joo joo. Ei ne vittu kyllä enää mee. Pitääkö netissä? Kerro Facebookissa kaikille ihmisille, kuinka kova jätkä sä oot. Kerro myös kuinka kova jätkä mä oon. Voi vittu ei oo netti. Tässä on mun verkkarit, niin voi lopettaa.